Tänään kasataan Nobel Chairsin Epic-pelituoli. Pelituoli kasattaessa kannattaa ottaa huomioon, että ei käytetä mielellään mattopuukkoa, ettei rikota tuolin pintoja, ja aina kannattaa aloittaa sille, että lukee manuaalin läpi. Eli kun paketti on avattu, niin meillä on ensin selkänoja. Täällä meillä on ohjekirja. Täällä meillä on tää renkaiden jalusta. Lisää suojakuplamuovia. Sitten meillä on itse istuinosa. Noin. Sitten meillä on niskatyyny, selälle tyyny. Sitten meillä on täällä tämmönen tarvikelaatikko ja itse istuinosan mekanismi täällä pussukassa. Näin. Siinä kaikki. Tutustutaan ensin tarvikelaatikon sisältöön. Täältähän löytyy 5 kappaletta renkaita, tuolin sivulärpäkkeet, kaasujousi, kaasujousen suojamuovi, korkeuden ja kallistuksen säätömuovit sekä tarvittavat ruuvit ja työkalut. Ohjekirja ekalta sivulta voi tarkistaa, että tarvikelaatikossa tosiaan oli kaikki tarvittava. Kaverin kanssa on aina kivempi kasata myös. Ja tosi kiva lukea ohjeet. Eli ensimmäisessä vaiheessa kiinnitetään tämä mekanismi tähän istuinosaan. Hyvä puolihan tässä on siis näissä, mä en saa niitä, mutta näitähän on yhdet ylimääräiset. Eli nyt mä otan nämä pultit valmiiksi tähän lähelle. Otetaan meidän työkalu, ruuvit sivuun. Sitten otetaan tämä meidän mekanismi. Tässä kohtaa pitää olla tarkkana, että me laitetaan tämä mekanismi oikeinpäin tähän istuinosaan. Tän saa siis väärinpäin. Oikeinpäin on, että tämä säädin on tänne etuosaan päin. Muistathan kiristää pultit aina ristiin. Seuraavaksi asennetaan säätimien muovilärpäkkeet. Kuinka syvältä menee? Oho. Ui, ne menee pohjaan asti. Näissä muovilärpättimissä käyttää yllättävän paljon voimaa, että ne saa tonne pohjaan asti. Kolmosvaihe on, että asennetaan renkaat tähän jalustaan. Otetaan suojamuovit pois. Ja renkaat asennetaan ihan painamalla paikalleen. Sieltä pitäisi kuulua semmonen pieni naksahdus, kun on ihan pohjas muistaakseni. Ei, se meni suoraan. Mitä? Näin. Nelosvaihe. Asennetaan kaasujousi jalustaan. Se laitetaan ihan vaan tähän paikoilleen. Se menee kyllä sitten henkilön painosta hakeutuu lopulliseen paikkaansa. Ja laitetaan kaasujousen suojamuovi paikalleen. Joissain tuolimalleissa on tässä kaasujousen päällä punainen tai läpinäkyvä korkki. Se täytyy poistaa välistä tässä vaiheessa. Vitosvaiheessa asennetaan istuinosa tuohon jalustaan. Noin. Kutososassa käydään koeistumassa meidän tuoli niin, että istuinosa painuu tuohon jalustaan oikein ja varotaan selkänojan kahvaa, ettei vahingossakaan vapauteta sitä. Vaihe 7. Poistetaan selkänojassa valmiiksi olevat ruuvit. Että saadaan se asennettua paikalleen. Pidetään kädet pois tästä välistä, koska tää pamahtaa tänne aika kovin. Eli sit kun me ollaan vapautettu tää mekanismi tänne etuasentoon, niin sit on ihan turvallista nostaa tää ylös ja vääntää se takas vähän suorempaa, jolloin meillä on helpompi asentaa se selkänoja. Eli tämä selkänoja pitää itseään oikeastaan paikallaan, kun sen tuo tähän lähettyville. Sitten vaan katsotaan, että ruuvireijät kohtaa ja laitetaan molemmat puolet niin sanotusti vain paikalleen, ei kiristetä vielä. Toisella puolella ei ole mitään jousimekanismia, eli tää vaan nostetaan varovasti vahingoittamatta tuolia paikalleen ja laitetaan ruuvit kierteille. Selkänojaa kannattaa vähän avittaa
niin pultin kiertäminen on kevyempää. Vaihe 10. Laitetaan nämä muovit näihin selkänojaan, mitä me äsken kiinnitettiin, niin suojaksi. Asennetaan niskatyyny paikalleen. Sekä alaselän tyyny. Eli tulee näin. Eli tässä on tämmöiset hakaset. Ujutetaan se tuolta läpi. Nauhat on oikeinpäin. Laitetaan ne täältä penkin välistä. Varovasti. Näin meillä on uusi pelituoli kasattuna. Eli vanha heitetään mäkeen. Ja jos jostain syystä et halua tätä kasausta tehdä itse, niin tämänhän voi tilata tuosta alhaalta linkistä valmiiksi kasattuna suoraan kotiovellesi. Seuraavaan videoon, se on moro!